Okei, eli Roos on tuossa just kävelemässä, mutta mä teen nyt nopeen sellaisen Halloween-juoman meille. Eli mä pistän banaanisiirappia, sitten mä pistän kokista, ja sitten mä pistän nomnomi-juomaa, ja sitten Roosan pitää arvata, että mitä siinä on. Mä kuvaan, Roosa. Tervetuloa. Heissaan ja tervetuloa uuden videon pariin. Eli tänään tällä videolla me tehdään Halloween-maskit, eli kummatkin tekee oman maskin ja sitten saatte päättää, että kumman maski on parempi. Ja nyt me maistetaan eka näitä juomia, jotka te näette jo alussa, kun mä tein. Ja nyt Roosan pitää sitten niinku arvata, että mitä täällä juomassa on. Ja nyt maistetaan. No niin, ään, y, tee nyt. Tää on oikeesti hyvää. Mä ajattelin, että ehkä kun siinä on liikaa juttuja, niin ehkä se niinku menee pilalle. Tää maistuu viinirpaleelta. No mitä sä veikkaat, mitä siellä on? No sano jotkut, mitä sä veikkaat. Siinä on 3 juttua. Onks tossa sitä nomnomista? Joo. On. No se on kokista. On. Sitten vielä yksi. Se ei ole niinku juoma, vaan sellainen mauste. Tai sellainen, niinku, että sillä makeutetaan juttuja. Vaniljasokeri. Banaani, toi siirappi. Onko semmoista kelloissa? Joo. Tien sille, että... Eli nyt me siis aloitetaan maskeeraaminen ja mulla on tähän heti teille kysymys, eli teidän pitää kommentoida tuonne alas, että kuinka monta Halloween-koristetta te näette tässä koko videon aikana. Eli lasketaan myös ne, mitkä meillä alussa oli päällä ja sitten lasketaan myös se tämä, mikä meillä oli. Mutta kaikki mitä me näytetään tässä, eli ei kuitenkaan näitä mitään meikkejä tai näitä tällaisia lasketa, mutta siis sille, että kommentoikaa sitten, mä tykkäilen oikeista vastauksista. Okei, eli mä siis ainakin aloitan eka tällaisella valkoisella, mä en tiedä mikä tää on, mutta joku tällainen tikku. Ne on siis äitin vanhoja meikkejä, mitä mä oon saanut niinku tota silmämeikkiin. Eli siis mä oon saanut näitä äitiltä sit niinku Halloween-maskeerauksiin. Mä lähden siis tekemään eka sellaisia pari sellaista niinku sellaista juttua, mihin tulee sit niinku sellaista glitterijuttua. Eli siis tässä ei tarvi olla niinku pelottava, mutta se voi olla pelottava. Eli mä teen siis niinku tänne. Mut siis mulla on jotain tällaisia, mä en tiedä mitä nää on, mutta Roll on EUV Shimmer. Eli näistä tulee tällaista sinistä ja pinkkiä glitteriä. Niin mä teen ton alueen nyt niinku tällä sinisellä täyteen. Sitten mä teen sellaiset viilot mun poskeen niinku glitteriä. Ei, mä en mulla. Eli välivaiheet, eli mulla on siis tuolla tehtynä toi. Ja Roosalla on tehtynä tuollainen viiva tohon poskeen. Okei, eli nyt mä teen mun toisen kulman punaiseksi. Ja mulla on tällaisen tää peilikäsi ihan liikaa. Lähteekö sitä muuten ollenkaan? Ja pois. Niin. Joo. No. Meillä ei ole nimittäin, koska ei äiti enää meikko, niin meillä on meikin pois. Antaa onnistu ottaa mukaan. Okei, eli mulla on välivaihe, että mä oon laittanut noin 2 kulmaa punaiseksi ja sit mä oon tehnyt tuonne ton glitterialueen. Sit Roosa laittaa tuohon sen poskeen jotakin vessapaperia ja sit tulee ilmeisesti sellainen haava. Ja nyt mä vielä kai harjaan nää kulmat jotenkin, että ne niinku näyttää, tai siis nopeasti tässä vaan harjaan. Sit mä lähden laittamaan tosta kulmista tekoverta valumaan. Ja mä käytän siihen vanupuikkoa. Ja eli mä laitan sellaisia tippoja vaan tippumaan tuolta. Siis mä en tiedä, että mikä mä niinku oon. Että onks mä niinku, ehkä mä oon lähellä niinku pelleä. Niinku silleen, että kun ei mulla varsinaisesti mitään ottaa, sit mä oon joku nukke. No okei, mä en tiedä. Mikä Roosasta tulee? Ei voi mitään olla. Varmaan joku ihminen, jolla on tapahtunut joku onnettomuus. Joo. Sitten
Ja pistän tuolta valumaan. Ja muistakaa sitten kommentoida, että kumpi teidän mielestä on parempi, eli minä vai Roosa. Tästä. Ja sille, että sä peität mun naaman, sille, että mun naamaa ei näy. Mä... Tai sille, että laitat mun kasvot sille, että mun naamaa ei näy. Mä laitan mun hiukset tuolla. Sit painat siitä näytöstä silleen siitä sun posken kohtaa. Sitten voit vähän kertoa, että mitä se on. Tän, tässä on niinku liimaa ja vessa. Eli tuolla on tuollainen glitterialue, sit kuulomat, sit mä teen varmaan tuonne poskeen jonkun jutun, tai sit mä teen jotenkin muulia tai jotakin sellaista. Ja... Joo. Okei, eli nyt mä siis käytän tätä läpinäkyvää liimaa ja mä yritän laittaa tälle jotakin sellaisia ryppyjä mun poskiin ja ihoon ja sillä lailla. Mä tippun vähän hoosalle sitten. Siellä. Okei, nyt välivaiheet, eli mitä me ollaan saatu tehtyä. Mä oon saanut pilattuita. Niin mulla on siis ihan superhieno kyllä, että siis mun kulmat. Sitten tuolla on tällainen haava. Sitten huulet ja sitten tässä on myös sellaisia ryppyjä. Mut sit mä teen vielä jotakin juttuja tähän. Ja Roosa, mitä sulla on? Mä pitää sitten. Mitä sulla on kerran? Tuli vähän meikki voidetta. Täällä on tämmösiä juttuja. Ja sitten mä tässä työstän tätä. Eli palataan kohta taas asiaan. Joo. Okei, eli tässä on siis Roosan ja Roosa kertoo vielä vähän enemmän tästä. Kato, tässä on semmoinen tekohaava. Sitten täällä menee muistaakseni ainakin niitä verisuoneja sitten täällä. Ja sitten no, tässä on niinku meikit levinnyt tai silleen. Ja sitten tässä menee jotain juttuja. No niin, eli mulla on sitten taas tällainen vähän ehkä... Tällainen niinku sekalampi, että mulla on ihan sikana kaikkea. Et täällä on ainakin tällainen haava. Mä laitoin tähän liimalla niitä kaikkia niinku ihon sellaisia juttuja. Sitten mulla on tässä niin räkää tippumassa. Ja sitten tässä on myös niinku kuivunutta ihoa mukamas. Sitten tuolla on, että mä tein ekan niistä viilot, mutta sitten mä levitin, niin siitä tuli tollanen. Sitten täällä mulla on tollanen haava, missä menee noita... Mitä noja? Noita... Kommentoi alas mikä se on, mutta kuitenkin siis noi menee tolle läpi. Nastoja. Ja sitten siinä on niinku verta ja sit sieltä tulee mättää. Siinä on... Ja sitten, onko siellä vielä muuta? No sun kulmat ja no, sitten niin, kulmat. Viivät tässä on ne. Ja viilmat sitten viivat, niin sit se on niinku veri ja jotakin sellaisia juttuja. Ja nyt me kuvataan sellaista, me otetaan videon pikkukuva ja sitten tota, kuvataan sellaisia videon pätkiä, sellaisia pelottavia juttuja. Eli kävelet vaan. Ei onnistu. Eiku, no niin uudestaan. Mä tuun tähän, hän on ihan noin kauas menee. Näin. Okei.
mennyt, niin... Nyt eka taskulamppu piiloo. Mä en sit tiedä, missä se on siinä. Mä kurkistan eka. Kumpa sun tässä kurkistat? Meinaa mä kurkistan tänne. Mä kurkistan sit tänne. Noniin, on. Mä kurkistan eka. Hei, kiitos kun katsoit tän videon ja Roosa tulee tänne myös. Ja jos sä tykkäsit tällaista videosta, niin pistä videolle peukku pystyyn ja kommentoi alas jotakin, niin me tehdään vaikka tällainen uusi video, vaikka ei olisi Halloween. Mutta kiitos kun katsoit tän videon, pistä videolle peukku pystyyn ja kommentoi alas, mitä tykkäsit videosta. Se olisi, että me nähdään toivottavasti mahdollisimman pian seuraavan videon päässä. Heippa! No niin, nyt mennään tää kamera.